Heippa Tiralla, Miikan kotistudiota, perjantai-päivä ja studiolätinöiden aika. Tänään videon aiheena höyryhölkkä, keuruu tai Haapamäki oikeastaan. Se miten tuli aihe mieleen, niin tässä kattelin tuolta pilvestä valokuvia, juoksukuvia. Vastaan tuli tämmöinen juoksutapahtuma, höyryn hölkkä, eli höyryveturipuisto. Haapamäellä Martti Vainion pyörittämä oli melko pitkään. Martti juoksumiehenä pisti pystyyn sitten juoksutapahtuman. Jossain vaiheessa tuli jututettua, niin sanoi, että hän itse on sitä tiettyä kympin lenkkiä juossut. Niin hän sitten päätti siihen samalle reitille, mitä itse on juossut, niin järjestää sitten se juoksukilpailu. Se oli virallinenkin 2009 vuodesta alkaen tilastopajassa näkyy mulla ainakin toi 2009 vuoden aika. Mulla oli Polarin kello silloin 2014, niin sain sitten siitä tuonne Stravaan siirrettyä sen GPS-jäljen, mutta tosiaan tuolta se lähtee tuolta höyryveturipuistosta. Sehän on ollut Haapamäki aika vilkas tämmöinen risteysalue, varmaan vielä 60-luvulla. Siitähän meni sinne Seinäjoelle, menikö sitten Poriin ja Jyväskylään. Mutta sitten Haapamäki on kyllä hiljentynyt ja ei ole mikään kasvukeskus. Keuruu on siinä se varsinainen isompi kaupunki sitten vieressä, mutta tosiaan lähtee, menee radan yli, on sitten toisella puolella rataa, menee aika pitkään, siinä on hiekkaa, vähän kumpuilevaa, sitten siinä se radan vieressä aika no se jo ylittää jo alkuvaiheessa se ihan niin kuin se junaradan, mutta en tiedä, löytyykö tästä, kun tässä on korkeuseroa, 30 matka, 71 metriä korkeusero, joo. Niin. Täältä sitten kaivelin netistä tuloksia. Olin aikaisemmin huomannut, että höyryveturipuiston sivuilta ei enää löytynyt tuloksia. Ne oli vielä joskus siellä, olisiko 2015 vai 2016 niin viimeisen kerran järjestetty. Niin kävin joskus katsomassa vielä, kun löytyisi, niin ei löydy. Niin vähän rupesi harmittaa, että vitsi, nyt ne tulokset katoaa. Googlettamalla löysin Vaikosken kuuhun sivuilta ja sitten Hippoksen maratonkerran sivuilta jotakin tietoa. Niistäkin oli aika monesti sitten linkki sinne höyryveturipuiston sivuille ja tosiaan niitä tuloslistoja ei sitten sieltä löydy. Tilastopaja on onneksi aika hyvin tilastoinut. Löysin täältä niin kuin 2009 10 sitten 12, 13, sitten 14, milloin myös itsekin olin mukana. Ja siitä 2014 vuodesta se tuli oikeastaan mieleen, kun nämä valokuvat löysin. Olin silloin valmistunut yliopistosta, sitten menin naimisiin sinä vuonna ja aloitin työt sosiaalityöntekijänä tässä 2014. Joka jäi mulle viimeiseksi höyryhölkäksi, niin siinä oli tämmöinen Mark Ridger vaihto-oppilas. Oliko se Italiasta, niin saatettiin mennä Keuruulle Hanna ja sen kanssa yhtä matkaa. Meidän autolla juostiin kisaa ja perinteisesti sitten sillä muistaakseni saunomaankin pääsi. Martti piti aina hyvää huolta vieraista, eli saunaan pääsi juoksun jälkeen. En tiedä, en mieli sitä jäänyt sitten vielä sinne syömäänkin sitten juoksun jälkeen. Siellä oli höyryveturipuistossa, varmaan edelleenkin on näitä Martin mitaleita semmoisessa kabinetissa, arvokisan mitaleita ja muita. Ja on tietysti Martti Vainio kova juoksija, niin varmaan veti omalla persoonallaan juoksijoita tapahtumaan niin pitemmän aikaa. Mutta tosiaan tuloksia löytyy. Vaikosken kuuhun, niillä on varmaan vanhat sivut ollut ja nyt nämä on uudemmat, niin nämä vanhat on tälleen niin kuin jossakin
toisessa muodossa täällä Vaikosken koulun sivuilla, mutta 2005 vuoden kohdalla lukee, että Martti Vainio järjesti ensimmäistä kertaa 10 kilometrin höyrynhölkän Haapamäen höyryveturipuistossa. Kuohulaisia oli Jari Lahti, voitti 40 sarjan 34-52 ajalla, Pentti Irmalainen 50 36-40. Yleissä Matti Haapala oli kolmas 31-59 ja Kimmo Toivonen 4. 33-20. En muista sitten milloin itse olin seuraava eka kerran, mutta 2006 mukaan oli toinen kerta ja sitten tuo Marko Partanen voitti 31-44 ajalla. Eli toiseksi tuli, että mä muistan, että toi Keron Jaakko oli kova kans siellä ja voitti. Olisiko se voittanut sitten, tää ei sano sitä tarkkaan. Mutta sitten 2007 kohdalla lukee, että Marko oli sitten voittanut sen höyryhöllökän Haapamäellä. Se oli kolmas kerta. Tässä ei tulosta ole mainittu, mutta tämmöinen lyhyt maininta. Sitten pompsataan tänne 2007 vuoteen. Siis löytyykö siitäkään tuloksia? Ei tainnut löytyä. Sitten 2008, en itse juossut siellä. 2009 oli, mä vedin 31-45. Ja itse asiassa olisiko se sitten sekunnin päähän sitten Marko Partasen ennätyksestä. Täällä nimittäin sitten lukee tuossa 2010 vuoden kohdalla tilastopaissa, että reitti on virallisesti mitattu Rissanen 2009. Se näkyy niin kuin tilastopajassakin sitten tämä 2009 oma aika. 2010 Marko Partanen taas oli ja 32-47 ajalla voitti. En ollut itse mukana. 2000, miten sitä blogista sitten kaivelin kanssa, niin 2011 tänne olen laittanut, että isoreitti on 10 ja meni 32-32 silloin aikaa itsellä. Täällä luki, että 2009 juoksin siellä reittiennätyksen ja silloin hiekkatie taisi olla tasainen ja kova. Sitä alkumatkasta tämän 2011 olin tempassut alussa kovaa ja eka kilometri 3.03. Sitten huomasin, että ei ehkä paras päivä ole. Seuraavat kilsat 3.15, 3.07. Onko tämä sitten Polarin, en tiedä millä kellolla, vai sitten vaan ihan niin väliaikoja vaan löyty, kun ei ollut silloin GPS-kelloa itsellä. Puoliväliin meni 16.15 ajassa. Sitten seuraavat kilometrit 3.24, 3.18, 3.16, 3.22 ja 3.23. Viisipäivässä olen vähän väsyksissä ja siinä oli vissiin keskiviikkona ollut 5 000 kisa, josta oli lauantaina, että ei ollut ihan vielä täysin toipunut. Lopussa piti tuupata kuitenkin täysiä sille, että 2.55 tuli viimeinen kilometri ja ilmeisesti olin aivan katki poikki. Ei kunnolla jaksanut verytellä. Saunassa toki piti käydä ja Tallinnan katukymppi oli sitten mielessä sille. Seuraava startti 2011 vuoden jälkeen, mutta tosiaan 2014 vuodesta löytyy myös sitten blogipäivitystä, kun kävin sen Mark Ridgerin kanssa siellä starttaamassa ja tämä GPS sielläkin löytyy. Mulla oli silloin Polarin kello, toi V800, niin se ainakin on sitten tallessa. Mutta tämmöisiä muistoja tämmöistä höyrynhölkkä tapahtumasta. Sitten tähän kuvia perään ja katsotaan, jos mä löydän vielä täältä arkistosta jotakin vanhempia, välttämättä ei oo, niin näillä toivotan hyvät viikonloput ja kommenttia, jos tykkäät. Tai oli ihan ok, mukava katsella tämmöiset lätinät niin yhdestä juoksutapahtumasta. Muuten hyvät viikonloput, jees.